Joo. Sehän on maanantaipäivä. Jumpale on tässä mänöössä. Viikonloppuna nyt ei hirveesti tullut nyt kuvuotua. Ja välillä pitää ottokin etäisyyttä kameraa, että sit arkena aina vähittää sen videon päivän pukko, niin aina ei välttämättä viikonloppuna tulekaan videota, ja sitten tosiaan niin pitää muistaa se, että sitten kun alkaa se koulutushomma, niin silloin se todennäköisesti on niin just, että se on se video korkeintaan päivässä, mikä tullu, niin ei pidä totuutta porukka, että sieltä tullu se 4 tai 3 videota päivässä. Luvata mitään, siis periaatteessa ei pitäisi siis luvata sitä videota päivässä, että se tullu, jos on tullakseen. Se pitäisi sanoa näin, että sille jos luppoo jotta, niin sillä on siihen takerrutta heti. Joskus on ollut, jos on sanonut, niin jotta niin siihen heti takerrutta, sinä sanoit näin. Niin parempi sanoa, että tulee aina päivässä video, jos on tullakseen. Eihän sitä tosiaan voi tietää aina etukäteen, että mitä tapahtuu ja minkälainen päivä on ja kerkiäkö sun muuta, niin en ole ennustaja, en ole houli, niin joo, lähdetään pyrryttelemään sen kotiin päin ja mikä sillä horissa on, satana joku suihkari. Onko sillä Putin tulossa? No ei se Putin tule. Tänään tuli reinattua tuossa. Tänään tuli veettyä sotilaspenkkiä tuossa. Saattaa olla, että voi sotilaspenkki panostaa enemmän niin, että se on se sotilas. Se sotilaspenkki on semmonen, mistä minä tykkään. Katsotaan kommenttia siitä. Mitä ihmettä? Häpeä sun puolestas. Ei oo. Ihan terveen kirjalla kuin tällaista laittelee nettiin. Elikkä tuossahan taas on tarinanurkka 7 ja niin, no en minä tiedä. Minä en nyt enää sinä mitään ihmeellistä olipa. Puhuinpa minä, että paskaisesta akanpersistä tai jostain muusta tarinasta, että siinä on se ero vaan, että tavallaan minä, kun minä näitä tiedin, minähän kerron niitä siinä videolla vähän niin kuin minä puhuisin kaverille. Ja munait kaverit ja niin myös naisetkin keskenään, niin nehän puhuu kaikenlaista. Naiset saattaa jopa pahempia olla kuin miehet. Nehän puhuu miehen kullien koosta ja plää plää plää. Ainut ero siinä mikä on, niin minä kerron ne julkisesti. Kaikille seuraajille. Elikkä ei siinä mitään ihmeellistä. Tuossa kun mietin niin kuin esimerkiksi kannabiskeskustelua, kun sehän on joskus aika vilikasta. Siellä sun tiellä puhuttaa siitä, niin sen voi niin sanoa heti kärkeä ainakin, että mikä on niin hyvä iloinen uutinen, että ei sitä tulla ikinä laillistamaan Suomessa. Ei ikinä. Mitenkään semmoisen muahan, jossa alkoholikka pysyy lapausessa, niin minkä takia niihin pitäisi kannabista niin laillistaa. Ja sitten siitä kun sanoit, että se ei ole ollenkaan porttihuume, niin kyllähän se joillekin on porttihuume. Ei se niin yksinkertainen asia ole, että ei se kaikille ole, mutta joillekin se on. Portti sitten vahvempi. Ja sitten kun jotkut suun vahvassa lässittää siitäkin, että ei ole. Ei. Ja sitten yksinkertaisesti kun se on laiton, niin se on laiton. Ei sinä tarvi sen enemmän selittää. Kun se on laiton, niin se on laiton. Ja kyllä minä jossain vaiheessa vielä tarkemmin puhun siitä. Tarkemmin puhuu siitä, niin saat vähän rusinat tuossa rasahella. Otetaan rusinat rasahtelemaan niin sanotusti. Tänne tänään tuossa kun on kuvannut kaikki, niin ei vaan oikein venno. Nyt ei venno niinku irrota. Ei vaan juttu irto, saatana. Ja se kun juttu ei vittu irto, niin se ei irto. Mutta katellaan huomenna lisää.